oikein jouhee 8. Vasen M sisältä 5. Oikein helppo 100. Oikein loiva 230. Vasen nopea risteys ahdessumppu. Toistan vasen nopea risteys ahdessumppu. 4. Vasen nopea 170. Vasen täys 6. Pitkä oikein helppo, jatkuu eri. 7. Oikee loiva 8. Vasen täys 140. Oikee M, älä ja pitkä vasen K. Ja oikee 61. Vasen loiva 220. Vasen helppo 9. Oikee helppo yli ja lyhyt vasen loiva älä. Ja pikkunyppy täys. Ja vasen 6 pitkä oikee M. Irraa. Ja pitkä vasen plus. Jatkuu 5. Pitkä vasen täys yli. 6. Lyhyt oikee helppo. 3. Nyppy hyppää vasen täys 3. Pitkä oikee eri. Älä irraa. Ja vasen M. Älä pikkusuppu. 4. Lyhyt oikee täys yli 5. Pikkunyppy täys 100. Pirun pitkä vasen nopee. Ja oikee. Jatkuu 4 oikee eri jouhee. 4 vasen miinus älä. 3. Pirun pitkä oikee K aukee. 8. Perkeleen pitkä vasen helppo kirraa vähän. 4. Oikee helppo. Ja lyhyt vasen 5. Vasen loiva 110. Vasen loiva. Huomio 7. Pitkä oikee plus. 130. Vasen 2 oikee helppo älä. 5. Lyhyt vasen M älä. 81. Lyhyt vasen pidä 3 oikee K älä. 5. Vasen loiva. Ja oikee eri jouhee. 9. Vasen täys miinus. 7. Vasen helppo 3. Oikee loiva. Ja vasen täys miinus 5. Pikkunyppy oikee laita täys 8. Pitkä vasen eri sisältä. Toisen pitkä vasen eri sisältä jatkuu loiva. Ja oikee loiva jatkuu K älä. 6. Vasen plus 161. Oikee eri älä. 4. Vasen loiva 3. Oikee helppo. Ja Piron pitkä vasen loiva aukee. 100. Nyppy keventää lyhyt vasen helppo 3. Pitkä oikee loiva. 6. Vasen K. Tilaa. 5. Oikee täys miinus 100. Vasen täys yli 100. Vasen 4. Piron pitkä oikee täys. 9. Huomio oikee täys miinus 4. Pikkuinen 1. Pitkä vasen K. Irraa. Ja oikee nopee älä.
vasen jatkuu, 3 lyhyt vasen ja oikea loiva yli kivi, kirraa. Ja lyhyt vasen 4, oikea vasen täys 4, oikea ja pitkä vasen 6. Ja lyhyt oikea yli 4, vasen täys 7, vasen eri. 3, piron pitkä oikea K-tilaa. 5. Maali, perkeleen pitkä vasen eri. Ei tullut hyvin. Vähän tämmösiä jatkoliikkeellä. Niin on pikku vähän viimein. Mikä se on? Tullut hyvin, ei. Se oli niin pituiliuta. Tuo metsä. Heti kun niinku, sen ei tarvitse aurinko vähän laskea, niin se menee ihan just. Se voi olla, että se on muille vielä vielä. No, joo, ollaan tullut aika varmasti, että ei me mitään riskiä